Morjesta kaikille sinä ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Nyt on sunnuntai ja mä ajattelin, että mitä mä tekisin sunnuntain videoksi, niin mä ajattelin, että kun mä sanoin, että mä pidän pientä breikkiä, niin mä teen poikkeuksen. Arvostelen teille elokuvia yhden videon muodossa. Eli tässä on kokoelma elokuvista, mitä mä näin viime aikoina ja annan mielipiteeni niistä. Sen takia, koska mä en ole viime kertaa tehnyt mitään elokuva-arvostelua, enkä ole puhunut paljon mitään aikaisemmista elokuva-arvosteluistakaan, että mitä mä oon nähnyt, niin nyt mä ajattelin kertoa teille, mitä mä oon nähnyt. Muutama ainakin niistä antaa mielipiteen. Nämä on ensimmäisiä kertaa, kun mä oon nähnyt näitä elokuvia. Ja jokainen mielipide, minkä mä annan näistä sitten, on melkeinpä oma mielipiteeni. Jotenka nauttikaa videosta ja ei muuta kuin matkaa. Anomaliisa oli kokemuksenaan sellainen elokuva, jota oikeasti niin halusin nähdä jo pidemmän aikaa. Ja mä menisin kyllä katsoa tämän elokuvan niin jostain ihan muualta kautta, mutta sitten kuitenkin yllätys tuli, että se oli Netflixin kautta. Ja sitten mä ajattelin yhden illan aikana, että fuck it, mä oon gonna watch this movie. Ja sulle oli se tosi hyvä. Siis yksi hienompi elokuva, jota mä oon nähnyt moneen vuoteen. Ja kun ajattelee, kun käsikirjoittajana ohjaajana on Charlie Kaufman, mikä on oikeasti yksi tunnetuimmista niin kuin surrealistisista elokuvaohjaajista, niin hänen työnään Anomaliisaa voisi kuvailla, että se olisi niin kuin, se oli hyvä mun mielestä, tehtiin animaation keinon, mutta sen olisi voinutkin myös tehdä live action muodossa. Mutta mä annan kuitenkin siunauksen elokuvalle sillä, että mitenkä voi olla mahdollista, että animaatioelokuvaa voi antaa näin syviä tuntemuksia. Elokuva oli sisällöltään mulle aikamoinen semmoinen niin kuin osittain aika pettymys, kun totta kai live action muodossa, totta kai se mahdollisuus nähdä tämän kanssa. Mutta loppupeleissä kuitenkin Anomalaissa antoi mulle, niin kuin, tai Anomaliissa, antoi mulle semmoisen niin kuin tyydyttävän niin kuin lopputuloksen, että se ei pettänyt missään vaiheessa kohtauksen aikana ja antoi niin kuin elokuvalle tosi hyvän pohjan. Ja tarinallisesti elokuva kertoo miehestä, joka on niin sanotusti matkalla tämmöiselle konferenssitilaisuuteen pitämään luentoa. Ja hän oli muistaakseni silloin, kun hän joku sijoitusneuvoja tai joku tällainen taas oli hänen uraansa, tai no hänen ammattinimikkeensä. Ja niin hän tutustuu matkan aikana monenlaisiin ihmisiin, joilla jostain kumman syystä on kaikilla samanlainen kasvon piirre, siis ihan niin kuin face to face. Ja tällä samaisella kasvonpiirteellä on samainen ääni, jonka hoitaa sama mieshenkilö elokuvan aikana. Mutta myöskin on mukana myöskin yksi naishenkilö kanssa. Ja tämä elokuva sinänsä ei kerro kuitenkaan niin kuin siitä, että niin kuin tämä mies näkee jotain harhoja. Vaan tämä on enimmäkseen semmoinen tilaisuus, mikä niin kuin antaa mieliyhtymiä tietynlaiseen tilanteeseen sen hänen elämänsä vaiheessa. Ja mä olen tosiaan yllättynyt siitä, että miten Charlie Kaufman oikeastaan tällä elokuvalle semmoisen sielun, että niin kuin animaation muodossa me saataisiin, on saatu oikeasti aikaiseksi näin hieno teos. Pääosa äänissä on mukaan David Thewlis ja Jennifer Jason Leigh. Ja unohtamatta kuitenkaan tämän kaikkien naisten kautta miesten ääni näyttelee tämän elokuvan sisällä muissa hahmoissa, eli Tom Noonan. Jotkut eivät Tom Noonania varmaan muista, mutta Tom Noonan on joillekin varmaan tuttu elokuvista, kuten Manhunter. Hän näytteli siinä sitä Tooth Fairysta pahista, ja sitten hän oli myöskin Last Action Hero-elokuvassa kanssa pahiksa roolissa. Ja se, miten niin kuin näin lyhyesti sanottuna elokuvassa niin kuin oli mun mielestä niin kuin hieno ele, oli se, että Kaufman oikeasti toi esille niin kuin unohduksen, rakkauden unohduksen, mutta myöskin sen, että niin kuin kuinka paljon niin kuin ikävä niin kuin vaivaa jotain henkilöä tai joku asia oikeasti vaivaa niin kuin sisäisesti. Ja se elokuvan aikana alussa kerrotaan aika silleen niin kuin selkeästi, mikä tämän elokuvan juuri tavallaan on. Mutta sen matkan aikana, mitä se mies kokee näiden monenlaisten ihmisten kanssa, jotka niin kuin näyttää samanlaiselta koko ajan, niin se oikeasti tuo myös semmoisen niin kuin pikkusen vähän niin kuin oudonkin tunteen vähän väliin, kun sitä kahtoo, että he oikeasti mihin tämä on menossa. Mutta loppupeleissä, kun hän kohtaa sitä naisen tässä elokuvassa, jota näyttää Jennifer Jason Leighin hahmo,
niin heille tulee semmoinen kiinteä suhde mukana. Mutta mä itse halusin nähdä enemmän kuitenkin vähän jotain muuta puolta tästä miehestä. Ja voin sanoa oikeasti, olen todella pettynyt siitä, että minkä takia mä tämä elokuva ei voittanut Oscarin sinä vuonna, kun se ilmestyi. Ja se on tässä yksi haittapuoli, mitä mä oikeasti nykyään niin pystyn ymmärtämään, että minkä takia tämmöiset elokuvat, saatikka myöskään Laika Studios elokuvat, ei voi saada isompaa tunnustusta kuin tämäkin elokuva voi saada mun kautta. Sanotaan kuitenkin Charlie Kaufmanista, hän on mahtava käsikirjoittaja, Being John Malkovich, Her, Eternal Sunshine of the Spotless Mind, ja unohtamatta kuitenkaan hänen esikoisohjauksensa, eli Synne Dohe New York ja unohtamatta kuitenkaan Adaptationia, niin hän on oikeasti yksi maailman hienoimpia ja upeimpia käsikirjoittajia, joka oikeasti niin kuin sisäistää surrealismin ja realismin, sekä että hienon tunnetila elokuvissa. Etenkin Being John Malkovichissa mä tykkäsin niin paljon ihmisten tunnetiloista. Etenkin Catherine Keener oli äärimmäisen, no hän on seksikäs nainen totta kai, mutta hän toi hyvän tunnepohjan tällä naisella. Mä tykkään tästä naispersonasta aivan valtavasti. Mutta kun puhutaan nyt nopeasti vielä loppuun tästä anomalaisen niin kuin tehokkuudesta, on se, että ei se, että tämä on animoitu elokuva, kun sen katsoo animoitun elokuvan, niin sitä ei tunne sitä tilaa, että onko se niin hyvä loppupeleissä. Se on ainoastaan yksi hienompi animoitu elokuva, mitä on koskaan tehty, mutta tunnepohjaisesti ja juonellisesti yksinkertaisesti yksi toimivimpia pitkään aikaan. Mun arvosana, helposti sanottuna, 10/10. Vaikka pettymyksenä on tosiaan se, että ei ole live action muodossa, mutta animaatio ajaa myöskin asiaan. Suosittelen. A Surreal Mom. John Waters on elokuvaohjaajana mielenkiintoinen tapaus, koska hän ei tunnetusti tee semmoisia elokuvia, mitkä on hyviä. Hän tekee elokuvia, jotka on oikeasti hänen mielestään hyviä, mutta on kuitenkin antanut semmoisen kulttistatuksen, että ne on oikeasti yksi tunnetumpia kulttielokuvia, mitä hän on koskaan tehnyt. Ja jos mun ensimmäinen kokemus oli kuitenkin 2005 vai 2006 ilmestynyt elokuva A Dirty Shame. Mutta mä olin silleen niin kuin, että wow, this movie is totally different I have seen in my lifetime. Ja sitten mä katsoin muutama vuosi sitten eteenpäin siitä jonkun toisen kaverin kautta, joka tunnetusti tykkää elokuvista, mä katsoin elokuvan Pink Flamingos. Oh boy, was that experience. Holy damn. Mutta sitten kuitenkin tuli semmoinen herätys, epäilys, että hei, mä haluan nähdä lisää John Watersin elokuvia. Tosin mä näin kuitenkin remakein Hairspraysta, ja se oli mun mielestä yksi ehkä hienompia musikaaleja tämä on koskaan, ja tosin mä haluan nähdä kyllä alkuperäisen version. Niin, A Surreal Momista voisi sanoa sen näin lyhyesti tähän arvosteluun pohjaten, että se kertoo tavallisesta perheenäidistä, joka sattumoisin on murhaaja. Sarjamurhaaja. Mutta John Watersin ohjaustyyli ja tarinan kerronta tässä elokuvassa poikkeaa aika paljon hänen aikaisemmista töistään sen takia, koska hänhän on niin sanottu suuri murhien ystävä. Eli niin sanotusti hän yleensä oli aika monessakin tämmöisessä oikeudenkäynnissä, missä oli mukana tämmöisessä oikeita tosielämän murhaajia tämmöisiä tapauksia. Hän oli aina siellä todistaa lausunnon toisella puolen niitä paikkoja. Ja mä veikkaan, että hän otti sieltä semmoisia pieniä asioita niin kuin itselleen paperille, ja mä pistin tämmöisen elokuvan. Ja A Serial Mom on elokuvana siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että kun mä katsoin sitä elokuvaa sisällöllisesti, elokuvan loppu oli mulle aika hämmentävä. Mä kuitenkin pääsin jyvälle kuitenkin, mikä tämän naisen idea tässä loppupeleissä oli. Mutta sitten se kuitenkin jätti mua semmoisen maun, niinku, että mihin tämä oikeasti kaartaa tämä elokuva. John Watersin elokuvaksi tämä on aika semmoinen, tai vähän kuin katsoisi Final Destination-elokuvia, koska mä en tykkää niistä henkilökohtaisista. Mun mielestä ensimmäinen on tosi hyvä, mutta jatkossa kun ne eteen, niin meni liian ahdistavaksi mun kohdalla. Ja etenkin mä en tykännyt niistä kuolemantapauksista. Mulle ne oikeasti oli tosi ilkeitä ja ahistavia, koska it's unpredictable what will happen to the people when they die in that movie. Niin se Real Mommy käyttää vähän samanlaista tekniikkaa.
Mutta John Watersin tyyli kuitenkin on näissä murhat keisseissä on vähän toisenlainen kuin tässä tuossa Final Destinationissa. On se, että niin kuin, Waters niin kuin tekee näistä kuolemantapauksista, niin kuin, ei kovin realistisia, mutta melko humoristisen realistisia niin sanotusti. Ja hän niin kuin ottaa semmoisen asenteen, että hän ei tee tästä elokuvasta niin kuin puhdasta väkivaltaviihdettä, vaan hän antaa tälle elokuvalle niin kuin semmoisen lempeähkön perhe-elokuva-fiiliksen, mikä on sinänsä oikeasti aika synkähkö idea. Mutta mun mielestä lievästi sanottuna ei ehkä paras John Watersin elokuvaa, mutta viihdyttävällä tavalla aika hieno. Tyylikässä hänen tapainen elokuvansa, mutta se alkaa viattomasti, mutta sitten kun tulee se tilanne, missä elokuva niin pääsee vähän alkuun, se todellakin pääsee alkuun eikä lakkaa sitä samaa showta. On murhia, on tappoja, on kiroilua, on räävitöntä, hyvin filthia kamaa. Mutta hei, se on John Waters. Voiko se enempää sanoa miehestä? Mies näyttää itsekin pedofiililta, mutta hän ei voi mitään itselleen asiasta. Anyway. Roolituksesta Kathleen Turner on aika hyvä tämä sarjamurhaaja Mutsin roolissa. Eli hänellä ei kuitenkaan mitään virallista nimeä anneta, mutta nimi tässä on, mutta lopputeksessä kuitenkin elokuvan hahmon nimi on Maame. Ja mukana tässä on myöskin Matthew Lillard, joka on jollakin Scooby-Doo-elokuvissa tuttu Shaggystä, ja sekä The Screamista. Interesting. Scream, Serial Mom. A nice connection. Ja sitten on mukana myöskin Ricky Lake, joka on jollekin varmaan tuttu enemmän se Ricky Lake Shown juontajana. Ja itse asiassa aika moni muu näyttelijä tästä elokuvasta on mulle aika tuntemattomia sinänsä, mutta ihan sanon keveesti voin sanoa, onko tämä elokuva hyvää seurattavaa. Ei välttämättä, jos ei tykkää tämän tapaisista elokuvista, mutta jos tykkää John Watersin elokuvista, suosittelen ihan vahvasti. Mutta jos loppuun tähän pitää mainita, mikä tässä elokuvassa mua vähän niin kuin häiritsi, oli se loppu. Tämä loppuu oikeudenkäyntiin, koska kun elokuva-aikana mitä tapahtuu, ja totta kai kaikki tietää, mitä on tapahtunut, mutta mä voin sanoa, että sen äidin murhien motiivi on jotain semmoista, mikä oikeasti mutkin sai silleen niin kuin hämilleen, että what? Mä oikeasti elokuvan aikana, kun se pyöri taustalla, mä olisin, että mitä vittua tämä elokuvasta tekee mulle? Ja sitten loppupeleissä, kun sen käsittää, okay, this was the idea. Mutta siltikin on silleen, huh? Eli ei John Watersin helpommin sanottuna iisimpiä elokuvia seurata, koska Pink Flamingos on selkeästi hänen parhaita töitään ikinä. Niin mä oikeasti voin sanoa, että A Serial Mom on kevy ehkä osa tästä hänen filmografiastaan, mutta Pink Flamingos on aina ykkönen. Ei sen yhden tietyn kohtauksen takia, mutta vaan sen takia, koska se on vaan niin saakelin hauska. Näin. Arvosana. 7/10. The Autopsy of Jane Doe. Kun Stephen King sanoo, että this movie was scary, he really means it is scary. Hän on sanonut samaa linjaa Clive Barkerista ja Sam Raimista Evil Deadin ja Hellraiserin kohdalla. Ja nyt hän sanoi kanssa samaa linjaa myöskin elokuvasta The Autopsy of Jane Doe ja hänen tämä ohjaajasta Andre Uvredol, niin sanotusti. Mä oon monta kertaa mietin, että haluanko mä nähdä tämän leffan. Mä niin kuin en dikkaa kauhuleffoista. En sen takia, koska mä voin katsoa niitä, vaan sen takia, koska jos mä rupean oikeasti katsoa tämän kauhuleffaa, niin mä oon oikeasti todella varpaillani siinä vaiheessa, että mitä mä oikeasti tuun kahtomaan. Autopsy of Jane Doe, voin sanoa, että en ole ikinä oikeasti pelännyt mitään elokuvaa pitkään aikaan näin paljon sitten It Followsin. Tästä elokuvasta ei voi sanoa sen enempää, että tämä oli oikeasti aidosti pelottava.
Ja tästä elokuvasta aisti myöskin sen, että kuinka paljon tämä elokuva huijas katsojaa. Mä en spoilaa mitään, mutta mä kerron kuitenkin pohjustuksen. Tällainen tuntematon naisruumis tuodaan tämmöiselle perheyhtiölle, joka on sinänsä sattumoisin tämmöinen ruumishuone paikka. Tai no tämmöinen, no niin, kuitenkin ruumishuone. Ja sitä pyörittää tämmöinen perheyhteisö, jossa on ainoastaan hengissä isä ja poika. Ja he tutkivat tätä naista läpikohtaisin ja tutkivat sieltä täältä hänen ruumiin sisäisesti tilanteesta, että mikä on tämä nainen naisiaan. Ja oh god. Elokuvan aikana mä en yhtään osannut oikeasti arvata, mihin tämä oikeasti menee. Koska monta kertaa, kun tämä leffa eteeni, niin mulle tuli koko ajan mieleen, että tämä menee vähän Alienin suuntaan, mutta sitten tuli jotakin silleen, että tämä menee tähän suuntaan. Sitten yhtäkkiä loppu oli silleen, itse asiassa mä kyllä arvasin lopun ennen henkilöitä itsestään. Mutta sitten kun mä näin sen, mä olin silleen, että holy fuck, that was effective. Minkä takia tämä leffa toimi mun kohdalla näin hyvin? This was really good horror film. A long time no see. Pääosassa on Brian Cox, Emil Hirsch. Keitä he ovat? Brian Cox on jollekin tuttu ehkä X-Men 2 elokuvan William Strikerina, mutta enimmäkseen myöskin elokuvasta Manhunter, jossa oli mukana Tom Noonan. Interesting connection. Ja Emil Hirsch, Milk ja Speed Racer. Mutta mä en aluksi tiennyt, että oli Emil Hirsch. Mä katsoin leffaan tutun näköinen kaveri, kuka tämä on. Mä katsoin, that's Emil Hirsch. That's impressive. Ja All of the James Doan ohjaustapa on vähän samanlaista vastakohtaa kuin It Follows. Mutta It Follows käytti aika paljon laajakuvaa kuvakulmaa niin kuin monessa kohtauksessa. Mun mielestä se oli aika nerokas käyttö, koska you have to know the fear. Mä eilen katsoin tuossa Brian De Palman liittyvän dokumenttia. Oikeasti Brian De Palma on yksi hienompia lukuja oikeasti, mitä mä voin itse myöntää. Niin Andre Uvedalin ohjaustyyli tässä elokuvassa on vähän samaa luokkaa kuin De Palmalla, mutta mä tykkään elokuvista kauhuleffoista näkin, missä niinku tuodaan se hiljaisuus. Ei niinku sitä, että niinku saa leffaa rupeaa kahtomaan silleen, että okay, where this is going. Ja sitten kuitenkin loppupeleissä se on niin kuin yllättävän niin kuin, se yllättää oikeasti tosissaan, siis sisällöllisesti. Ja sitten just niin kuin puhutaan, just niin kuin It Followsissa, kun hiljaisia kohtauksia, niin ihan näin suoraan sanottuna, mä tykkään kauhuleffoista, jossa on musiikkia. Carrie, Hohtoja, totta kai Evil Dead ja kaikki tämmöiset näin, niin unohtamatta kuitenkaan paineet Elm Streetillä ja Halloweenit, mutta kuitenkin todellinen kauhu tulee siitä, kun on hiljaista, koska oikeasti ei voi tiedä yhtään, mitä tapahtuu. Ja sen takia mä arvostan It Follows sekä että Out of the Chain-Dota paljon paremmin näihin verrattuna, koska oikea kauhu on sitä, mitä oikeasti ei voi saa edes yllättääkään. Miettikääpä vaikka elokuva Psyko. Elokuvassa on kohtaus, missä tämä Arbogast-niminen poliisi, niin menee noin tänne, tai etsivä, tai no kuitenkin poliisi, niin menee tänne Veitsin talon sisälle, ja huomaa, että siellä on että siellä ei näy ketään. Hän menee sinne yläkertaan, ja Norman tulee tosiaan sieltä sitten äidin kuteissa, niin mä muistan, kun mä näin tämän leffan kohtauksen elokuvakurssilla tuolla yläasteen aikana, ja mä muistan, kun mä katsoin sen kohtauksen, ja kaikki muut oli niin kuin silleen, siellä taustalla, sekä mun kanssa kahto, niin mä olin eturivis silloin. Mä näin ensimmäistä kertaa Psykoon silloin, ja kun tuli se viuluun, se mä säikäin, holy shit, what the fuck was that? Niin, Out of the Jane Doe ei mene samaan linjaan. Mutta se, että miten se jännitys haetaan, se haetaan just niissä ruumiinavauskohtauksissa, koska koko ajan siellä aukastaan kerroksittain, minkälainen tämä nainen voisi olla sisältään, kuka tämä nainen oikeasti on. Ja loppu oikeasti oli silleen, että
What the fuck? Ja loppua katoin tosi, tosi, tosi innoissani siihen asti, miten tämä päättyy. Elokuvalle mä en pysty kuitenkin antamaan kuin 9/10. Pieniä asioita sieltä, että mikään muu ei vakuuttanut, mutta silti kuitenkin tämä oli tehokas elokuva ja suosittelen kaikille. 9/10. What We Do in the Shadows. What We Do in the Shadows on mielenkiintoinen vampyyrielokuva. Siis pitkästä aikaa niin tämmöinen piristävä niin kokemus vampyyrigenreen. Ja toki kliseisimmät nimethän Draculasta, Vladia Seevasta ja niin kaikkia tämmöisiä. Niin, What We Do in the Shadows on sinänsä satiirinen versio ei vampyyreistä, mutta yöihmisistä ylipäätänsä. Ja se, miten Taika Waititi tekijöineen niin kun on tehnyt tästä elokuvasta niin omanlaisen versionsa vampyyrismiin, niin mä oon oikeasti ikinä naurannut näin makeasti millekään elokuvalle, missä on vampyyriä, tai sitten Twilightin. Ei vaiskaan. Twilight on ihan ok elokuva, en mä rupea silleen niin dissaamaan niitä. Mutta what we do in the shadows on niin kun kiva leikkaus niin kun tämmösen, niin kun todella omaperäiseen vampyyrismiin niin kun oikeasti. Elokuvassa niin kun on sisällöllä, se on documentary, eli mockumentary versio. Ja se kertoo tämmöistä kuvausryhmästä, joka on matkustanut tänne tämmöisen uuden Seelannin paikkaiseen taloon, missä asuu vampyyreitä ja ne seuraavasti näitä yöelämän aikana. Ja voin kyllä sanoa oikeasti, mä en ole ikinä oikeasti nauttanut minkään elokuvan sisällöstä näin paljon kuin tästä näin. Se, mikä tästä elokuvasta tekee oikeasti hauskan, on se, että kuinka paljon nämä oikeasti nämä tekijät on tehnyt hyvän taustatutkimuksen näihin vampyyreismeihin lisäten. Totta kai ne on, ehkä mun mielestä hauskimpia kohtauksia täytyy myöntää just se, että missä ne niin kuin pitää tämmöisiä kokouksia niin kuin toisessa kanssa niin kuin nämä vampyyrit, jotka niin kuin, esimerkiksi tämä NS-päävampyyri tästä koko huushollista niin valittaa sitä, että minkä takia ne voisi pistää vaikka sanomalehtiä tai peittää niin kuin paikkoja, kun ne puree ihmisten noista näistä kaulan kohdasta sitä verta kuin ruiskua sitten, niin se on niin mainio kohtaus yhdessä kohtaa, kun tämä päävampyyri tekee sen yhden naisen kohdalla. Mä niin hajoisin nauron, kun se veri ruiskua, se on, oh my god, no, oh my god, oh my god, no, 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 oh my god. Ja sitten on pari kohtaa, semmoista komeata kohtaa, mistä ne taistelee niin keskenään, ja siis se oikeasti niin kuin vetää niin ylitse just se, niin kuin se vampyyrismin oikeasti, mä en voin oikeasti olla nauttimatta siitä. Siis tässä niin kuin oli hauskoja viittauksia, niin kuin verenvankeihin, osittain Twilightin, Draculaan ja moneen vampyyrismin niin olemaan niin kuin tämmöisen kliseisenkin periaatteessa. Tosiaan se, joo, kyllä ehkä se hauskempia kohtauksia mun mielestä oli se, kun lähtee yöelämään viettämään, niin nehän valittaa, että me ei voida nähdä itsemme peilistä, miten hyvän näköisiä me ollaan. But fucking god, oh my god, that was so fucking hilarious. Elokuvan tekijöistä näkee myöskin sen, että kuinka paljon ne voi sitten ne ei tee semmoista niinku pilkkaa vampyyreistä. Ne oikeasti antaa semmoista oikeasti hauskaa piirteitä niinku niille näille. Niinku, ne on oikeasti kömpelöitä hahmoja. Toi on vähän niin kuin kauhuelokuvien Spinal Tap, voisi sanoa suoraan sanottuna. Mutta ei mene kuitenkaan samaa linjaa, mutta oikeasti on todella uskomattoman hauska teos. Ja voin suositella kaikille, jotka tykkää vampyyreistä. Tekijöistä ei verrata mukana on Jemaine Clement, joka on jollekin varmaan tunnetumpi elokuvasta Eagle vs. Shark. Tosin kovin moni ei tiedäkään sitä elokuvaa. Suosittelen katsomaan, on todella hieno elokuva. Ohjaaja itse Taika Waititi on mukana kanssa tässä elokuvassa. Ja Taika Waititin ohjauksen tosiaan kuuluu myös Eagle vs. Shark, sekä The Hunt for Wilder People, minkä mä haluan jossakin vaiheessa nähdä, mutta myöskin tuleva Thor 3. Hell yeah. Ja tässä on myöskin muitakin tuttuja brittiläisnäyttelijöitä, joista mä en voi silleen ihan isoimpia nimiä sanoa vielä ainakaan tässä, mutta tota noin, en mitään lähde spoilamaan, mutta se oikeasti tämä niin kuin yllätti tosissaan, ja se, että onko tämä kauhuelementtimäinen, ei välttämättä, mutta tässä on muutama semmoinen oikeasti kohdassa, mä oikeasti vähän säikähin, mutta se on niin kuin oikeastaan aika osuva säikähdys. Ja se, mikä niin kuin tästä elokuvasta niin kuin teki oikeasti hulvattoman hyvän oikeastaan, oli se, että niin kuin oli siinä oli yksi vampyyri mukana, joka
oli Nosferatun näköinen, just sen tämän yhden varhaisemman kauhuelokuvan tota, vampyyrin näköinen. Ja, niin, tota, se vaan on siellä talon kellarissa, eikä tee paljon mitään muuta kuin vaan saattaa vaan aiheuttaa pientä sakasotkoa ja kaikki on silleen, että ei saa noin tehdä. Jesus Christ oikeasti. Mutta oikeasti, What We Do in the Shadows on loistava leffa. Suosittelen kaikille, jotka tykkää vampyrismista. Ja enempää juonta paljastamatta, mä voin sanoa oikeasti, käykää itse tsekkaamassa, tuutte niin tykkäämään tästä leffasta 10/10. Angry Video Game Nerd, The Movie. James Rolfe on joillekin tuttu enimmäkseen tämän Angry Video Game Nerdin roolissa, mutta myöskin hän tekee myöskin omia elokuviaan tässä Angry Video Game Nerdin muodossa. Periaatteessa näinhän se menee. Ja mä katson tuossa eilen tämän Cinemassacre 200, missä hän kertoo tosiaan siitä, että miten hän teki elokuvia pienenä, miten paljon hän harrasti elokuvan tekoa ja nautti sen teosta. Ja hän puhui jossakin vaiheessa videon alussa, niin kun tämä tehtiin, hän teki tämän videon 2008, hän sanoi, että hänellä on tulevia niin kun, tulevaisuuden projekteja, mitä hän haluaisi hyödyntää. Suosittelen katsomaan tämän Cinemassacre 200, koska se on oikeasti hieno video siis niin kun siitä, että läpileikkaus hänen urasta, niin kun, alkutekijöissä, mitä hän teki elokuvia, mitä hän päätyi tähän Angry Video Game Nerd Saagaan mukaan. Tai tähän ideaan tästä hahmosta. Ja mä itse olen seurannut Rolfin videoita pidemmän aikaa. Aina kun tulee James and Mike Mondays, mä katson senkin videon, ja mä katson kuitenkin myös näitä Monster Madness-videoita aika paljon, ja mä tykkään katsoa hän arvostelua tämän nerdinä. Hän on oikeasti yksi mun inspiraatiota tämän videon kohdalla, ja näiden videoiden teon kohdalla kanssa. Mä oikeasti rakastan hänen töitään. Mutta sitten kuitenkin, kun hän ilmoitti, että hän tekee elokuvan The Angry Video Game Nerd Movie, niin mä monta kertaa sitä ajatuksessani mietin, että tuonko mä joskus katsomaan tämän leffan. Mä olin silleen, että antanut kuitenkin elokuvan mennä omaan nojallaan, katsotaan miten se menestyy. Tosin siitä ei kuitenkaan tullut mitään niin kuin isoa hittiä, niin kuin varmaan kaikki olettiin, mutta siellä tuli semmoinen limited edition movie. Eli sitä näytettiin aika rajoitteellisesti. Ja IMDb:n kautta, mitä mä oon lukenut joitakin user reviews, ne ei ole kovin mairittyviä, kun sanoo, että se on aika huono. No, mä kuitenkin sitä annoin itselleni aikaa ja mietin, että milloin mä katson tämän leffan. Ja sitten mä rohkaisin itseni, että okay, now I'm gonna watch this movie. Onko se hyvä leffa? Yeah, it's a good movie. It's a really good movie. It's not great, it's not the best one, but it's okay, it's good. Tarina kertoo elokuvan muodossa siitä, jossa joku tietää tämän ET-peli, mikä tehtiin joskus silloin monta vuotta sitten taaksepäin. Ja sehän oli yksi kaikkein tunnetuimmista huonommista peleistä, mitä on koskaan valmistettu. Sehän tehtiin alle viikossa melkeinpä. Ja siitä kyllä huomaa, mikä takia se tehtiin. Ja Rolfehan yritti tavallaan niin kuin arvostaa tämän niin kuin pelin joskus silloin omalla videoillaan, mutta sitten hän sanoi, että ei hän teki jotakin spesiaaleja tälle, ja tässä on tämä lopputulos. Mutta elokuvan muodossa se, mitä Rolf kehitteli päässään tätä käsikertusta niin kuin itsessään, niin mä veikkaan, että hän oikeasti halusi tuoda tähän kaavaan jotain todella spesiaalia. Elokuvan sisältö kertoo siitä, että fanit vaatii, että hei, tee arvostelu ET-pelistä. Ja hän on silleen, fuck this shit, I'm gonna review that motherfucker, piece of shit ass, motherfucking duck turd. Ja monet lähtivät vaatimaan sitä. Jopa Andre Meadows, eli The Black Nerd, my favorite of YouTube mans. I just fucking love that guy. Ja tosissaan kaikki on silleen, do this, on silleen, oh, fuck this shit, I'm gonna do that. Mutta sitten kuitenkin hän jotenkin löyti semmoisen kiinnostuksen, että hän kuitenkin saa tietää, tai mä muistan mitään kautta hän saa tietää, että tämä peli on niin kuin sitten syvälle tämmöiseen hiekkakuoppaan kaivattu jossakin päin, ei ollut Nevadassa, vaan missä päin kuitenkin, niin, tai Area 51 alueella, tai siellä alueella, niin, it's complicated story, I know, mutta kuitenkin, ja nämä pelikartterit on siellä jossakin hiekan pohjalla, ja hän sitten menee niin kuin todistamaan kaikille, että ne on siellä, ja on ja pysyy jotakin, ja sen takia mä en muista mikä se kaava, siis on komplikatiivinen kertomus, enempää voi sanoa, mutta
Mutta kuitenkin se, että mihin tämä sitten etenee seikkailumuodossa, siinä on mukana aika paljon skifiä, aika paljon referenssiä omiin videoihinsa, hahmoihin liittyen. Ja mä etenkin tykkäsin siitä oikeasti, miten paljon Rohfe oikeasti teki tästä oman näköisen elokuvansa. Hän ei suoranaisesti kuitenkaan lähtenyt tekemään tästä elokuvasta mitään niin kuin kovinkaan omaa perästä, koska hän oli lainauksia aika monestakin elokuvasta. Mutta hän kuitenkin hyötykäytti aika paljon omaa niin kuin tapansa kuvata elokuvia. Ja hän oikeasti näytti elokuvalle niin kuin sellaisen sinetin, että tämä on mun elokuva, like it or not. Ja mun mielestä oli ihan oikeasti ok leffa. Ei mikään paras, mutta oikeasti hyvä. Näyttelijöistä ei tarvitse enempää sanoa mitään. James Rolfe on James Rolfe, ja hän on hyvä Angry Video Nerdin roolissa. Ja elokuvan roolituksena ihan hieno suoritus. Eikä jos haluan nähdä lisää leffoa häneltä, please do. Mukana on myöskin tämä tyyppi tästä Bernie Mac-sarjasta, joka näyttelee hänen apuriaan Cooperia. Ja tosiaan Black Nerd vilahtaa tässä elokuvassa ja sitten myös cameoni vilahtaa Lloyd Kaufman Troma-elokuvista ja sitten unohtamatta kuitenkaan Doug Walker, eli National Socratic, tekee aivan jäätävän cameoman repeisiin. Ja on muitakin tuttu nimiä, kuten Burr McCreary, joka jollekin on aika tuntematon nimi, mutta hän sävelsi tunnetun zombisarjan. Mikäköhän se oli nimeltään? Se on kuin tämän aikainen sarja, en muista. Anyway, kuitenkin. Hän sävelsi myöskin elokuvan uuden tunnusmusiikin sekä tämän musiikin sisällöllisesti. Hän teki hienoa työtä. Ja hän vilahti elokuvassa zombina. Ups. Mutta kuitenkin pääpiirteettään elokuvan sisältö on James Rolfea taatumillaan. Se ei oikeasti hyödykään tästä niin kuin mahdollisuutta, että tämä olisi niin kuin oikeasti todella hauska. Mutta tässä on muutama hauska kohtaus, muutama todella naurattava tehoste-efekti, mikä oikeasti hyötykäyttää senkin, että mä en muista, miten se elokuvan aikana menee, mutta siinä on monta miniatyyriotosta, mikä on silleen, että okei, okay, that's obvious miniature shot. Mutta silti kuitenkin se on vain huvittavaa nähdä, että näinkin pienillä budjetilla tehty elokuva hyötykäyttää miniatyyriä ja se näyttää todella vakuuttavalta. Vaikka se olisikin miten miniatyyriä, mutta hei, it's a James Rolfe movie, you're gonna get what you wanna get. Arvosana loppupeleissä annan 7/10. Hieno suoritus, odotan lisää. Kiitos kaikille tämän videon katsomisesta. Oikeasti mä muuta oikeasti voin keksää tällä viikonlopulla, että mä menisin tähän leffa-arvostelua, mutta tämmönen pienempi kaavamuutos oikeasti oli paljon helpompaa tehdä kuin arvostella elokuvan jo yksitellen. Mutta kokeilin tätä tekniikkaa ihan sen takia, että sain tiedoksi ihan vähäksi aikaa niin kuitenkin vähän katsottavaa itselleen näistä leffa-arvosteluista. Ja teidän ei välttämättä ole pakko edes katsoa näitä elokuvia, mitä mä ehdotan teille, mutta sanon kuitenkin suoraan, että nämä oli kaikki oikeasti omaa tavallaan tosi hyviä, ja osa ei ollut omasta mielestäni. Mutta kuitenkin, en tee kuitenkaan tämmöistä videota jatkossa, mutta mä kuitenkin pysyn samassa meritissä, että mä teen aina jonkun leffa-arvoisen tulevista elokuvista. Seuraavan kerran, kun meidän leffamme, me katsoin Power Rangers-elokuvan, of course. Sitten mä haluan nähdä myöskin elokuvan Fast 8, kuten mainitsin aikaisemmassa videossa. Ja totta kai, oh god, I wanna see this movie really badly. Tyylikäs lähtö. Elikkä, mä en muista mikä sen englannin nimi oli, mutta siinä kuitenkin mukana Michael Caine, Morgan Freeman ja Alan Arkin. I really wanna see this movie. Jotenkaan, ei mulla sen kummosempaa. Kiitos videon katsomisesta. Ensi viikolla on aika hiljaista, koska mä en tiedä yhtään mitä mä teen sille viikolle, koska mä vielä pänttään mitä mä vielä puuhastelen sille viikolle niin kuin oikeasti, mutta top 50 leffalista on tulossa hyvin piakkoin, mä sanon, että ehkä 2 viikon päästä viimeistään, jotenka ei mulla sen kummosempia, oikein mukavata jatkoa teille kaikille ja kiitoksia kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavan kerran sitten joko ensi viikolla tai 2 viikon päästä. Moi!